Joo, maanantai-ilta. Piti vähän pakitella. Pimmeissään meni ohi tuo risteys, kun on niin pimiä. Tai siinä ei mitään kylttiä ole tossa. On mitään kylttiä tossa, kun kääntyy. Joo, täällä on ihan kuule meren rannalla nytten Kaaliksissa. Tämä meni tuossa aika lähellä meren rantaa käypyt. Käännytin paikka. Näyttää pitää ottaa raina siitä. Sen verran oli mielenkiintoinen linkutuspaikka sille mökkitielle. Tulee ajat mieleen, kun tuolla Halstaviikissa ajelin, ne oli 80% tämmösiä ne lanssit siellä. Miten on näyttänyt vielä? Ei kyllä kukaan ole kirjoittanut, että olisi menossa. Onko ne minun jäljet? Mitkä jäljet? Annaan työvalaistusta päälle, niin näkyy. Onko se sitten jotenkin niin hämmääkö se tuota? Hämmääkö se, kun ne näkyy no minun jäljet tietenkin tuossa kanssa. Että siinä on henkilöauto ja ristirasti ja joku maasturi, jos on sattunut menemään yhden. Niin. Se äkkiseltään näyttää tuota. No. Ei ollut tämä mikrofoni oikein kunnolla tuossa puseron kauluksessa kiinni. Ja nuo on jotkut ihan ouot ja letkin. Mitkähän nuo on? Onko nuo jotkut pyöräalustasi? Pyöräalusta sen jäljet. Siinä kyllä tuli tuossa asfalttitiellä niin pyöräalustainen kone vastaan. Sillä oli kärry perässä siinä. Ja tai semmonen, olisiko se ollut. Ei siinä tainnut kippikärry olla perässä. Se mahtaa olla semmonen niinkö joku traileri. Minun mielestä oli, kun minä peilistä katon, niin näkyy niinkö auton ajovalot siinä takana, niin se saattaa olla, että sillä oli tuo autohinnas lavetti siinä perässä. Monesti täällä ajelevat tuota. He saavat tuota henkilöauton yhdellä kerralla tuonne työmaalle. Katsotaanpa, näkyykö täällä väliviimpiä kohti, että näkyykö täällä jotain valoja. On teoreettiset mahdollisuudet tuota. Millä päästä ohi.
Siinä kyllä tulee nuo risteykset. Risteykset, katsotaan minne päin ne lähtee ne jäljet. Ei niistä kyllä saa mitään selää. Nuo on kyllä nuppiauton jäljetet. Eikä, että minä aikaan lähden tänne kahtomaan, kun ei kukaan ole ilmoittanut, että on tulossa. Huusin minä tuolla pitkällä puhelimella tuota. Pitkällä puhelimella, että onko kulukia tuohon. Eihän tuota vastausta kuulu. Siinä niitä oos karttuja pinossa. Tää on tämmönen vanha tuota asfalttitien runko on tässä. Onko tänne jotta ylijäämä asfalttia etua? Onko tänne oikeasti joskus tuota ollut ihan kunnon asfalttitie? Ei sitä kuitenkaan enää paljon ole jäljellä. Tämä se, kun se menee tämmöiseksi tämä tie, niin sillä se vaan aina jänskättää tuota. Tämä. Mutta onko tällä muita? No kamera, kun ei ole tuota. Mulla on tuossa magneettijalassa valaaminen jo kiinni tuo kamera, minä että saapin siinä sähkökaappi siinä. Missä kääntää, niin ravilyö siihen kiinni tuon kamera. Tää tuossa lastata kun kuvata sitten tuota kuormantekoa vasta, minä otan tuosta. Tuosta. Tuonne ne menee ne jäljet. Oliko siinä tuossa joku? Tuohon mökin pihaan meni jäljet. Onko se sitten, että se on joku pyöräalustainen kone, että se on käynyt täällä? Ei se kyllä tänne ole jäänyt, siinä on. Tuossa tulee kaapelikaivanto. Kaapelikaivanto tulee, niin vaan ei se ole käynyt täällä peittämässä ainakaan tätä. Niin minä lastaan tuohon, pitää tuo sähkölinja työmaalle viiä tuota palluukuormana noita niitä. Mitä ne nyt on semmoisia, mitä ne suolen levittää semmoisia pelekkahirsiä, onko siinä kolmekko, siinä on vain neljä rinnakkain, niin miksi niitä sanotaan, stockmattareita ne täällä on. Minkä tukkimattoja. Niin. Ne menee tuohon, ne tekee sitä jumalatonta voimalinjaa, mikä itse asiassa tulee Suomeenkin. Suomeenkin se sama linja. Onko se 400 kilovolttia, kun se on se. Linja menee tuosta Övertornin alapuolelta ohi ja mistä se menee tuosta Oulussa tai Kiimingistä vähän matkaa Kuusamoon päin, niin siinähän se menee se linja, uusi linja hakattu, niin siitä menee ja minne vaan allaan menee ja minne asti se menneekään. Sehän tulee tuolta Jokkmokin ja Jällivaaran välistä sieltä. Onko se Porjemi vai mikä se on se paikka? Eikö Polkkemi se taitaa olla? Ei se Polkkemi, Porjus se paikka. Nyt se tulee tässä tämän kääntöpaikka. Minäpä käyn virittämässä tuon kameran. Katsotaan, pelaako se tuo mikki nun kauas sitten, että jos alkaa ääni pätkimään, niin se johtuu ihan siitä, että välimatkaa on liikaa. Sinne tässä on, tuossa on kantoja, tuossa on kivi ja täällä on kans tuota yksi kanto, se ei onnistu tuonne keulaan vettä, kun siinä on sähkötoloppa tuossa. Minä kokeilin päivänvalossa, vaan kärry jääpä sitten niin tänne taakse, niin se menee tuonne. Vesakko ja perse oli täällä keskellä tietä.
niin ei onnistu linkuttaa, niin se pitää tuota koukata ensin tuolta ja keulalla vettää tuonne suoraksi. Ja siitä alkaa linkuttelemaan. Sillä se mennään. Näpä vaan tuon kameran tuohon. Katsotaan saapiko sitä tuota. Näpä vaan vähän katkaisen, niin minä palaan aiemmalta. No niin, kokeillaanpa siitä. Onnistuuko se tuota silmät kiinni kävellä auttaa, että ei nuo lisävalot häikäse. Tää ei enää mitään. Nää vapaa ikkunat molemmin puoli auki vielä. Hukot ja sutimisen estot päälle. Missähän se oli se kanto? Se on tuo. Kärrystä pitää panna kaikki telit ilmaa, että se pyörii tuo kärryhäntä tuolla. Olisi se tietenkin vähän liian helppoa ollut tuota, jos olisi saanut tuonne vasemmalle keon. Joko se kärry on siinä plaanalla, on keo. Katsotaan miten siinä äijän kävi. Päivänvalossahan se oli niin nätti tuota, kääntää kun sen näkki. Mä kyllä melko hyväksi tämän kävelin päivällä läpi, että ei täällä pitäisi olla mitään ylläreitä. Että kestää pimiällä tulla tervehtiä. Noi, missä se kärryn perä on tuo? Melko pehmit on siinä luota joku siinä kaapin eessä tuo. Murrusken näkyy ole. Ei kestä ihan tuota. Tää vielä käyttää yhden kerran linkusta, että se kääntyy. Kääntyy varmaan. Noin jo. Kyllä siellä on. Kyllä siellä on tilaa. Pakko se on usko. Ite kävi kahtomassa. Tuolla on vaan aina tuolla mänty. Mänty on tuolla oikeassa takaa, kun minä popaan vähemmäksi noita valoja. Niin ei tuota. Häiriin nyt tuo kuva. No, lähti pusken. Ei sekään. No, on siinä onneksi vielä Aisa on siinä asennossa, että on varraa tuota. Nyt valoja päälle, että näkee minne ollaan menossa. Siinä sitten vähän kärry. Jaksaako se kulukki? Noin kärryjarrua vähän käyttää. Vielä saapi käyttää vähän. Noin. Justiinsa kannon vierestä meni tuo kolmosakse. Melko lailla se hypähteli ton kannon yli. Teki päivän lähis samaan, vaikka se pikkusen eri kohdasta sitä yritin vettää. Ei se tuli samalla lailla kantojen yli siitä. Sehän ei haittaa mitään, jos ei säre mitään. Semmonen oli se kääntöhomma. Minäpä ajelen tuonne pinolle takaisin. Niin. Melkein sanoo, että käyvät tuota tuon. Tuo se meni melko julumasti sitä. Se meni ihan keskeltä rataas yli, ettei se siitä. Semmonen oli sekään. Ei se siihen pitää saada enämpi tuota murrusketta. Ei se noin onnistu, että siihen on.
varmaan pyöräkonnen kauhalla tuotu. Puhelin mennyt pois. Tuli siinä höpöteltyä. No joo, näitä nyt tuota... tukkimattoja alkaa nostelemaan kyytti. Ei oo ennen tullut tehtyä tämmöstä ja taas pitää tehdä. Tää vaakala laittanut, mä oon melko raskaita kuulemma on. Ei kovin älyttömiä painoja tule. Millä ne on oikein laitettu niin kiinni nämä? Hekonna siinä tuossa joo näkyy tuota. Onko se niin jollain jengatangolla lyöty läpi tuu? Miten näitä ottaa täältä? No junalla tulee tähän. Näitä onko ne kurouttajalla vai pyöräkonneilla vai millä ne on näitä nostelleet tähän? Pinno. Näitä tuota kestää rouvisti käsitellä. No nyt on 5 tonnia on tuossa. Joo, siinä tuossa lukkii viikonloppuna. No joo, tässä mulla on tota... Näitä tukkimattoja on kyllä. Sitä laskee, montako näitä on. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 on tuossa. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23, 24, 25, 26. Melko paljon vaihteli nuo painot näissä. Osa ei ollut kuin 500 kiloa, osa paino 940 kiloa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23, 24, 25, 26 on siinä. Ja 72 on. Käydään heti kirjoittamassa tuota ylös.
ylös, että ei unoo tahtoo olla perkele. Oh. Eipä sattunut kenkäportta. Niin valtava sumu on, ettei näe, että mihin astuu. Nyt edetään jo 30 päin. Onko se? Seitsemänkymmentäkaksi tykkiä. Tätä on purukumi siitä, että saa jotta jao. Oli tosiaan tossa niin kaaliksissa lähdin ajamaan tähän. Ei sitä pystynyt ajamaan kun 5 ja 60. Aivan asfalttia myöten sumu. Minä oon ottanut vähän filmiä tuossa ajassa vaan. Mitä päältä kun ei nähnyt ettei saatana metriäkään. Lasit on huurussa. Vähemmäksi saa tuon oven auki, että näkee jotain. On niin huurussa tuo ikkuna. Ja on viime yönä jolta on yhden kuorman tänne. Oli mulla kamera ja kuvaamassa siinä. Mä se oli mulla tuossa taettopuomissa. Ei oo oikein ollut hyvä. Kun jännä mä oon talavella, minä tein kukaan näitä aijia talavella ja sitten tuli työmaalle. Kun... Toivottavasti nämä ei jäävy yhteen. Näillepä ei oo mitään tehdä. Jos se sattaa vettä, niin se sattaa vettä. Ja pakka heti. Suottaa olla repimisessä. Näyttääkö näitä vähän ja jättää enemmän kantille. Nää eilettään puri, niin ihan panin päällekkään suoraan kaikki. Tää niitä saa tuota... Saa irti toisista. Miten näitä kahta kannostaa, kun 800-900 kiloa painaa tuota kappale. No tähän kouraan ei edes mahukka tuota kuin yksi. Oppiikö se tuo ovi pyörimään tuossa? Näkee jo. Oppiikö se vieläkö ottaa painaa? Oppiihan se. Vähän erilaista ajoa on tämä. Tämä otetaan niin kotiin tullessa aina, kuten ne oli illan ajamassa tuossa tehtaan piipun juuressa, että ihan siitä ajamassa. Ja tehtaan kohdalla niin se Merenlahti, niin tämä vastarannalta ajelta mun mökkiteiltä sullia illan ajeli. Kolme reissua vein tuohon tehtaaseen ja näitä otin vielä. Tää mennä suurin vaihtokuorman puriin ja 3 kertaa kävin siltä hakemassa. Sitten
sitten tämä kuorma, niin onko siinä yhdelle yönnetti? Nostetaanpa tuo yksi tuo. Heti sen kuulosi, että ei varmasti ole lahoja ainakaan. Tämä tuota junalla tulee tuohon tehtaan pihalle. Ja minä en tiedä millä ne on purkanut siihen. 1500 kappaletta niitä oli tullut siihen. Tämä menee tuonne. Tuonne tuon. Sähkölinjatyönmaalle, mikä tulee tuolta. Mikähän se on se voimalaitos? Onko se Porjumi? Mikä se on? No kuitenkin Jokkmokin ja Jällivaaran välissä, niin siellähän on valtavat nuo vesivoimalat. Niin. Sieltähän ne lähtee se linja ja ne nyt isontaa sen, se tulee niin 400 kilovolttinen se linja. Niin. Se menee tästä Matarengin alapuolelta joen yli ja menee Suomen puolelle ja tuosta minä en tiedä millä kohtaa se oikein menee, mutta tuonne se menee niinkö Kiimingistä vähän matkaa Kuusamon päin mennä, niin siihen on hakattu uusi tuo linja ja siellä oli, kun minä kävin Kuusamossa kesälomalla, niin siellä oli metallitolopat oli levitelty sinne suolle tai sinne aukolle. Tää menee siitä jonnekin vaalla ja minne kaikkelle se menikään se linja. Se on joku Aurora. Mikä se Aurora se kuitenkin oli nimeltään se linja. Tämä on niitä hommi. Internationali meini. 9000 kappaletta näitä piti tulla näitä lavereita. Onko tää vissiin suokohtia jossain kohtaa olemassa? Pannaan vaan noin päin ja noin. Uttevallasta tulee nämä. Junalla tänne. Mä vissi ottaa lehtikuusia tai jotta. No niin saatana raskaate. Osa on raskaita, nämä kaikki on. Minne se oikein Uttevalla tulee? Sehän tulee tuonne Uttevalle. No tuttu on kyllä nimi. Onko näissä Göteborg? Göteborgin hujaa on. Tää on hänen öljysuvu ois tuolla, kun kahtoo työvaloihin. Pannaan Google Mapsi auki. Pannaan sijainti tuohon ja 1336 kilometriä. Ja tuolta lähettä. Miten näkyykö se tuossa? Tuolta lähettä ja No joo, että pari yläpuolelle. Trollhättänin vieressä. Joo. Sieltä ne
sieltä ne on nämä lähtös. Paukkaa perkele tulee. Sivuikkunakin on niin usvassa, että tuota... Ja sumu, että en tuonne näe tuonne sivuun. Että minne seuraavan kaahallisen laittaa. Oh. Siinä vielä joku reissu siinä on pihalla niitä. Ja viime viikolla taasi tulla nämä. Tämä satsi. Niitä tuli jo yksi satsi kanssa viime viikolla yksi, vaan se oli niin vähäinen määrä, että tuota, se päivän seisoi se juna tuossa tehtaan pihalla, niin autolla ottivat päivän vuorossa siitä, ketä kävi. Ottivat siitä matkaan. On valtava sumu, voi herranen aika, pölisee oikein. Ei Google Maps ollut päällä mulla tänne, mistä tämä kääntyy, mutta tuo tie kääntyy, risteys kääntyy tuota, tuosta asfalttitieltä, niin... Ei, se piti ajaa ihan 30, kun ei tiennyt, että missä risteys. Piti ihan oikeasti jarruttelemalla jarrutella, että tuota... Ei me ohi sitä ristetä tuota Monttutien risteyksestä. Niiskö se tuonne? Ikkuna on niin uslassa, että ei näe tosi. Tähän tämä on levyvein. Ei oo tullut mitään. 6 metriä tämä on kuitenkin pitki. No se on jo ainut tieto. Mitä tuu siihen vaan rapsutella? Oh, tuo ei välttämättä pysykkö. Ei oo. Toinen leuka kun tuolla Lappeilla on. Siitäkö se mölskähtää ja tipahtaa jonnekin. Oksat pois ja palaa alattomua. Melko lailla heilahtaa tuo kärry. Että oikein otetaan tuolla lopun ääreltä ottaa. Tyhjiä reppiä maaleja. Hangata ne ei näissä oikein muuten kattaa hakkeessa tänne. Käskympässä nuo maalit. Maalaan sitten uudestaan tuolla ovatta, kun se joutuu katkomaan noita lyhyemmäksi. Nää oli EU-lla taas joku päähänpisto, että sitä ei saa tuosta rajasta ajaa yli. Yli näillä vehkeillä.
Täällä saa maan sisään, niin se oli sama Suomessa. Suomessa saa ajan 440 vehkeellä ja täällä on tota ajan 4,5 niin. Mutta rajaa ei saa niillä ylittää. Pitää olla rajan ylityksessä 4 metriä. Niin 4 metrin korkunen kammen. Onka se helvetti kyllä. Siellä on joku tota 10 miljoonaa käytetty semmoiseen aiheeseen, tietysti niin rahaa. Tämä on hyvä systeemi. Ei niinku Jären kanssa ei mitään tekemistä. Siinä olisi kääntely, minä panen tähän videon alakkuun tuon mökkitien vuoresta kääntöpaikka. Vähän pimmää se on se linkutusmesta siinä, mutta linkutusmesta, kun se kuva on vähän semmoinen, kun pimmässä sitä kuvaa siinä, mutta katsotaan näkyykö siinä mitään. Tai näkyykö siinä mitään, sanotaanko näkö tämä tulee. Jälkikäteen tämä pätkä. Mulla oli tarkoitus, että minä kuvaan lastaamisen, mutta ei sitä. Pikkusen aikaa siitä tuli ja loppu virtatusta kamerasta. Ja otetaan mä tuolta puolta. Loppu virtakamerasta, kun ei se ollut mulla tuo. Laturissa oli kamera, mutta ei ollut inverteri päällä autossa. Eihän se ladaa. En ole kahtunut missä vaiheessa se sammui tuota, mutta se jossain vaiheessa kun nuppia tein, niin se sammui se kameri. Ja pitää laittaa se tuohon. Tohtisiko tuota noin nosta? Pysyykö se? Ei siinä on. Epätasapainossa. Se meni nyt sitten viimeisellä kuormalla, niin meni melko huonoon kuntoon. Tää kärryjarrua käyttää siinä, kun lähtee poispäin, tai niin kuin aukaisemmasta linkutusta. Kärryjarrulla piettää kärryä, kun se ei siellä on kantoja ja kiviä sillä metässä, että se ei sinne puske tuota kärryä. Se kaivo semmoset, kun hietikkokangasta se maasto siinä, niin siellä kun väriksi laitettu 0,50 murskette. Se oli jo viimeisellä kuormalla taiteen, mutta sitä pääsi lähtemään. Tönkkinukon laittoi päälle ja isolla kaasulla hyökkäytti liikenteeseen, niin se lähti vielä kulkemaan. On valtava sumu, voi herranen aina. Oho, elämä kovin sukelle. Ei tuu Runkopalakki jälki. Pysyis ainakin siihen asti siistinä tuo kärry, kun jos se sattuu se uusi auto tulemaan. Taas tulla. Ei jos kovin resun näköinen tuo kärry. Tullut tietysti tulleehan niitä jälkiä jonkunlaisia väistämättä, mutta
kovaa. Tuo, miten pystyy itse vaikuttamaan, niin jättää semmoset kolohut tekemään. Siitä vielä biilipurukka. No, eikö se mennyt leuka sinne alas? Menikin tämä mulla sattuva epätasapaino. Tuossa on keskikohta. No, tää jäi iso. Jotta merkintöjä ne on saanut päässä, minä en oikein tiedä, ei niinkö aukea yhtään mitä nuo numerot tuossa. Kai ne jotta tärkeitä numeroita on, kun niitä vähän jokaisessa nujen päässä. Tai on niin joka laatangin päässä. Oho, jaa, se oli mulla tuo. Tuohon tarttu kiinni. Mikähän tuo, se on jotta terästankoahan se tietenkin on tuota, minä niitä sen verran kahtelin tuossa tehtaan pihalla tänne. Tänne on niinkö terästankon päähän tuommoinen peltilevy pitsattu, se on niinkö tavallaan niinkö naulaksi ja sitten millä lie prässätty tuu. Jolla puristimillähän ne painetaan ja ne tämmösiä. Tämmösiä kauheitten pelekkähirsien läpi, niin pikkukummassa saa mentyä tai työnnettyä tuommoista. Varmaan 20 millinen tuo tanko tuossa. Laatonkin homma. Laatonkin opereissa. Yrittää vielä löytää hallin pihalle. Ei tästä ole. Mitä tästä tulee? Tuleeko 15 kilometriä? Oi.
eka hansikka mulla oli takin taskussa. Revon tuli jo. Onko ne pilvenjuomia? Voipiko ne revon tuli? Voipihan ne revon tuli jäkin. Jotenkin kun hääkäsee niin valo. Ei kun pilven juovia ne taittaa on. En minä usko, että ne revontuu. Tämä luo sittenkin sen näköisiä, että saattavat lennellä siitä pohjaa. Se kanssa se mittanaaha tällä. Oveissa. Mulla se kyllä on ollut tavallista. Mitä nämä on leveissä? Näitä näin. 90 senttiä. Ne on kaikki saman levyys. 91 senttiä. Tuo on vähän levy. Joo, 91. 90. 89. 91. 91. Joko minä tuo saman mittaan? Sekin oli 91. 90. 90. Kyllä ne on kaikki samaa. Hyi. Minä valin kinttahat ja puoli kolme on paikallista aikaa kello. Sää mulla oli. Tää oli, tää on. Savukeaski. Poltta. On siinä laatonkin poikin. Komia puuta on. Se vissi on lehtikuusta tuo, kun se on. Se on aika tiheä. Tiheä oksasta näkyy olevan sinne sillä ja sitten aika isoa on se oksa. Niitä on melko valtavia lehtikuusia tuolla justi sattune, kun mennään alemmas. Pyökkiä, jos nämä on, niin näitä ei näillä nostureilla saa maasta irti. Ne painaa satana varmasti. Kunnon pyökit, niin 3000 kiloa runko. Keviästi 3000 kiloa. Kun ne painaa osaa 3-metrisistä, niin kun minä ajon tuolla etelässä niitä, niin kunnon tyvipölökkyjä, niin ne oli tuota 1600 kiloa. Semmonen, että 040 grippeni justiinsa pysyy, jakso leuvan kärillä piättää sitä. Carlson and Persson. Mikähän tuo? Tää mittaa googlettä. No, ei siinä. Minä lähden ajelemaan, mutta alkaa saattelemaan tuon päivänvuoron herreille.
Niin. Mä oon polttanut vielä tosta. Töryt pois. Joo, mennä. No nyt se. No joo. Sepä oli siinä. Palataan asuun. Tilatkaa kanava ja kommentoikaa ja tykkääkää ja jakaakaa. Palataan astiaan.